kaikille. Nyt mä teen iPhone Korean videon ja vihdoin mä saan tän aikaiseksi. Ja koska koko ajan joku soittaa mulle, kun mä teen tällä puhelimella videon, niin koko ajan joku vaan soittaa. Koko ajan tää video menee pieleen, niin nyt mä yritän saada tämän aikaiseksi. Mut nyt mä päättelin tehdä iPhone Korean esittelyvideon. Voitte otsikosta lukea tuolta alhaalta. Ja niin. Mut mä en muista kaikkien hintaa ihan tarkalleen. Mutta joo. Mutta eiköhän aloiteta. Oottakaa. Mulla on siis 16 puhelinkuorta. Näin, niin. Sitten saatte nähdä, minkälaiset ne sitten ovat. Joo, sorry. Mut aloitetaan. Eiköhän mennä asiaan. Ekaksi on tämmönen kuori, joka on glitteristä. Se on tämmöstä pehmeetä. Tosi pehmeetä. Että kantsii jo sitten niinku ottaa. Tämmönen. Tää on siis Jumbo glitteristä, joka pantaa olla mutta siis kansi ostaa. Siellä on myös tämmösiä mustia. Siellä on iPhone 4 ja iPhone 5. Joo. Sitten tämmönen Soneras tämmönen kuori, missä on tämmönen omena. Se on tämmöstä täältä. Ja tässä on mun kuva. Mä laitoin sen aika ruma, joo mä tiedän. Koska mä oon tosi läskeä ruma, niin siinä se on. Siis ihan oikeesti, mä en oikeesti esittele, että mä oon oikeesti läskeä rumana, mutta mä oon ihan oikeesti. Kattokaa vaikka. Läskiä. Että mä olen läski. Se. Muistakaa se. Joo, tää mä en tiedä hintaa. Ja sitten Technic Magazinesta tämmönen täppäkuori. Siis mun mielestä se on niinku täppäkuori, ei läppäkuori. Koska muuten se on semmonen naurettava niinku kuori. Eli ei läppä, vaan niinku täppä. Tämmönen. Tää on Technic Magazine sieltä Jumbo Pantaalta ja se on tämmöstä täältä. Ja tonne mahtuu kyllä ihan hyvin kortit ja myös tuollakin minä olen pitänyt kortteja. Mulla on vaan niinku 2. Se glitterin leimakortti ja sitten mikä se olikaan? Kirjastokortteja. En mä kauheasti käytä täällä niinku niitä kortteja. No voi kakka. Mun yksi kuori on tässä mun puhelimessa nytten. Oottakaas. Ja sori, jos tää nyt menee näin. Mut se on siis nyt tässä niin. Mä yritän ottaa sitä nyt pois. Sori, jos nyt on tälleen, mutta en voi sille mitään. Näin, nyt mä sain sen pois. Joo, siis mulla on iPhone 5S, joka on musta, mutta jo tämmönen kuitenkin. Joo, sitten on mun iskältä Jumbo Prismasta tämmönen kuori. Se on aika iso toi reikä. Sen noi kulmat on vähän kulunut tosta. Mut siis tän saa niinku tälleen tähän. Se on sitten niinku näin. Sitten Technic Magazinista ja sieltä Jumbon Pantaalta taas tämmönen
kasettikuori. Tämmönen siis. On tämmöstä lärppää. Tämmönen. Sitten glitteristä sieltä samasta Jumbon Vantaalta. Aina kun mä sanon Jumbo, niin se on Vantaalan Jumbolta, et muistakaa se. Jumbosta tämmönen Jumbon glitteristä tämmöinen pöllökuori ja siellä on peiliä. Joo, tosiaan kuvaan puhelimella. Siinä näkyy minun puhelin. Siellä se näkyy. Joo, on tosi sotkuinen lasi, mutta joo, tämmönen sitten tämmönen Jumbon glitteristä tämmönen kuori, joka niinku otetaan tälleen tai se niinku menee. Se on niinku siinä niinku tämmöstä. Näin. Joo, tää on siis tosi vaikeeta ottaa pois puhelimesta, niin en oikeasti suosittele ostamaan tätä paskaa kuorta. Sori. No ei se nyt, ei kun mennään siitä. Näin. Nyt meni. Tämmönen. Sitten Jumbon glitteristä tämmönen. Tää on niin söpö oikeesti. Ja suosittelen ostamaan. Tää on aika painava tai sillä vähän se. Ja kuitenkin tämmönen. Pipi! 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 Alepikko! Millainen? La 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 la. Minä olen pikku millainen. La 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 la. Ja noin. Se on tommonen. Mut siis joo, tää oli jotain 11,95 €, en muista. Sitten Minitepoksista laittu tämmönen California-kuori. Eli siis California. California. Tämmönen siis. Täältä on tämmöstä. Joo, tää oli 2,95 €. Sitten Jumbon glitteristä tämmönen lävekuori. Ja en suosittele ostaa niinku yhtään. Niinku näitä on itse asiassa niinku Suomesta kaupassa tämmöset niinku swag ja love kuoret. Eli niinku siis en suosittele näitä kahta ostaa, koska nämä ovat niin tiukat, että näitä ei saa. Mä en edes käyttänyt näitä kertaakaan, mutta mä oon googlannut. Niin en enää käytä näitä, joten Kärppitie 21B, tulkaa vain hakemaan minulta nämä ilmoitteeksi. No ei, väärä osoite. Haha. Oikeesti mä sun Minkkitie 21B. Noin. En mä kerro teille. Se on salaisuus. Ja kuitenkin nämä. Nämä oli mun mielestä myös 2,5 tai 2,50 muista. Sitten Minitepoksista tämmönen kuori. Siinä on kans peili. Nyt joo, tämmönen. Tää oli 2,95. Sitten Jumbon glitteristä tämmönen pandekuori. Ja suosittelen ostamaan. Tää oli jotain 10,95. Sitten Technique Magazinessa tämmönen kuori. Ja niin, toi oli jotain 10 € tai 20 €. Sitten Minitepoksista on tämmönen täppäkuori, joka on tälleen. Ja tuonne mahtuu yksi kortti vain. Joo, tämmönen. Sitten
mun kaikista lempparin kuori, joka on Jumbon H&M:stä. Tää on siis niin mahtava, oikeasti suosittelen ostaa. Tätä ei ole siis vaikea ottaa pois yhtään. Siis jo tämmönen. Noin. Sitten Itapsasta ostettu tämmöinen. Sitten ruudut. Ja tää on rikki. Mä en voi tätä käyttää, koska tää on rikki tuolta. Ja joo, siis mä menen. Tossa näkyy. Mä menen siis mikä se oliko? Hiihtolomana. Niin mä menen koko viikoksi tonne Egyptiin, niin siellä tulee paljon maideita. Tämmöstä, että joo. Joo, tämmönen. Tää oli jotain 3 euroa tai 4, ei kun 5 euroa siis. Joo, tässä oli nämä mun kaikki iPhone-kuoret, 16 iPhone-kuorta. Toivottavasti tykkäsitte ja lähettäkää kommentteja, mitä tykkäsitte mun kuorissa, mutta ei ole pakkoja. Lähetelkää ihan oikeasti lähetelkää kaikki haasteita ja kysymyksiä ja mitä videoita mä voisin tehdä, niin ja sitten mä voin toteuttaa ne. Joo, koska mä haluaisin tehdä sen sinä sanot minä teen haasteen, niin joo. Mut jos te haluatte lähetellä haasteita, niin mä en välttämättä kaikkia haasteita ihan niinku tee, koska mä en kestä siis kanelihaasteita ainakaan, niin älkää kanelihaasteita lähetellä. Mut joo, moikka!